Hei, olen Ulla Pietilä ja minä olen Eija Kööpikkä. Me olemme Sammon koulun liikunnanopettajia ja opetamme myös terveystietoa ja pidämme esityksen meidän yläkoulun MOVE-mittauksista. Sammon koulu on yhtenäiskoulu Tampereella. Olemme siis 0-9 yhtenäiskoulu ja keskitymme nyt sitten 8-luokkalaisten MOVE-mittauksiin. Meidän koulussa 8-luokkalaisia on 134 oppilasta. Ja nämä 134 oppilasta jakautuu 4 yleisopetuksen luokkaan ja 3 urheilupainotuksen luokkaan. Meidän koulun MOVE-mittauspäivät on tänä lukuvuonna olleet maanantai 2.9. ja tiistai 3.9. syksyllä siis. Ja mittauspaikkanamme toimi Kauppi Sport Center, joka antoi meille hyvät puitteet mittausten suorittamiselle. Mittauksista kotiin lähti sekä kotiin huoltajille että henkilökunnalle lähti tiedote, etukäteisinformaatio, ja se sisälsi muun muassa luvan siitä, että me saimme käyttää oppilaiden tuloslomaketta heti välittömästi sillä tavalla, että se ei enää lähtenyt kotiin tämä tuloslomake käymään, vaan me siirsimme tiedot tänne järjestelmään ja johdimme ne eteenpäin terveydenhoitajan tiedoksi. Ja tämä liitetiedostona näkyy sitten tämä meidän kotitiedote siinä oppimisalustassa, missä tämä meidän esityskin tulee näkymään. Ja näitä mittauksia oli suorittamassa nelikko, meidän koulun 4 liikunnanopettajaa, eli Ulla ja minä sekä meidän mieskollegat. Ja mikä mahtavaa, niin meillä liikunnanopettajille oli palkattu sijaiset, eli meillä ei ollut siitä asiasta huolta, että miten meidän oma opetus pyöri tuona noina päivinä. MOVE-mittausten aikataulusta. Maanantaina 2.9. mittasimme urheiluluokat, eli urheilupainotuksen 3 luokkaa aikataululla siten, että meillä oli aamupäivässä 2 urheiluluokkaa kello 8.25–11.30 välisenä aikana ja iltapäivän puolella 1 urheiluluokka 12.45–14 välisenä aikana. Eli osa luokista oli siis normaaliopetuksessa koululla ja sitten taas ne aamulla mittauksissa olleet luokat menivät koululle ruokailuun ja sitten loppupäivä oli normaalia koulua. Ja tämä maanantai oli sinällään hyvä järjestely, kun me saatiin sitä kautta sitten tietoa, että meillä oli urheilevia nuoria, että onko meillä jotain kehitettävää seuraavaa päivää varten. Tiistaina 3.9. meillä oli sitten 2 osassa meidän 4 yleisopetuksen luokkaa, aikataulut näkyvät 8.25–11.30 ja 12.45–15.00. Ja jokaista mittausporukkaa kohti meillä oli ensin aina alkuverryttely, sen jälkeen suoritettiin nämä mittaukset ja sitten meillä oli mukavasti aikaa vielä loppukeskusteluihin, eli oppilailta kuulosteltiin miltä tuntuu ja sitten oli hyvä lähettää heidät jatkamaan päivää joko kotiin tai koululle. Ja aamu alkoi meillä opettajilla aina sillä, että me laitettiin suorituspaikat siellä Kauppi Sport Centerillä kuntoon mittauksia varten. Ja heti alkuverryttelyn jälkeen aloitimme mittaukset niin kutsutuilla massamittauksilla. Ensimmäinen testimme oli 20 metrin viivajuoksu, jonka kaikki oppilaat juoksivat siis samanaikaisesti. Kuitenkin sillä tavalla, että ryhmä jaettiin puoliksi ja toinen puoli juoksi ja oppilailla oli pari, joka sitten laski tämän toisen juoksijan tulokset. Kun molemmat parit olivat juosseet, oppilaat saivat opettajilta ajan, joka oli verrannollinen heidän juostuihin viivoihin, jolloin saimme tulokset siirrettyä heti saman tien tuloskorttiin. Ja me opettajat luonnollisesti valvoimme tätä mittaustilannetta. Äänimerkki 20 metrin viivajuoksuun, samoin kuin ylävartalon kohotukseen, tuli meidän puhelimesta
olimme ottaneet koululta mukaan Bluetooth-kaiuttimen, jota käytimme sitten siellä kauppisportcenterillä. Ylävartalon kohotus tehtiin myös pareittain. Pari laski oikeiden suoritusten lukumäärän ja me opettajat valvoimme tilannetta sillä tavalla, että jokaisella meistä oli noin 4-5 oppilasta valvovien silmiemme alla. Tämä ylävartalon kohotus on teknisesti sen verran haastava suoritus, että tätä olimme ennen mittausta harjoitelleet koulussa muutamilla liikuntatunneilla. Tässä seuraavassa näette Kauppisportcenterin kaksi salin osaa, jotka ovat salibändikentän kokoisia, kakkoslohko ja kolmoslohko. Ja tässä ensimmäisessä kuvassa on kolmoslohko, jossa juoksimme 20 metrin viivajuoksun. Olimme asettaneet kartiot juoksuradoiksi ja yhteensä oppilaita mahtui siinä juoksemaan 20. Ja toinen massatesti, eli se ylävartalon kohotus, tehtiin kakkoskentällä. Ja siinä olemme laittaneet matot ja oppilaat tämmöiseen piirimuodostelmaan, koska meidän mielestä, kun oppilaat olivat piirissä, heitä oli helpompi valvoa. Näiden massatestien jälkeen siirryimme tekemään mittauksia pienryhmissä. Jaoimme ryhmän 4, noin 10 oppilaan ryhmään, joista tuli 2 poikien ja 2 tyttöjen ryhmää. Ja näimme, että tässä kohtaa jakoryhmiin sukupuolen mukaan on järkevää mittausten sujumisen kannalta ja myös siksi, että etunojapunnerus, se suoritustapa on pojilla ja tytöillä erilainen. Näissä pienryhmissä oppilaat sitten kiersivät 4 eri mittauspaikkaa ja ne oli Kauppisportcenteriin sijoitettu sillä tavoin, että kakkoslohkossa meillä oli kehon liikkuvuus ja sen kakkoslohkon toisessa päädyssä meillä oli 5 loikkapiste. Ja sitten kolmannessa eli viimeisessä lohkossa meillä oli etunojapunnerukset sekä heitto-kiinniotto-yhdistelmä. Ja yksi syy, miksi pidimme testit Kauppisportcenterillä, oli se, että meidän omassa koulussa ei ole mahdollista tehdä tätä heitto-kiinniotto-mittausta sen oikeilla etäisyyksillä, eikä koulussamme ole seinäpinta-alaa niin, että sinne olisi saanut kunnon heittopintaa. Ja testipaikkoja tähän heitto-kiinniotto-yhdistelmään saimme rakennettua 5. Ja opettajan näytettyä ja selitettyä, kuinka mittaus tehdään, oppilaat tekivät tämän mittauksen parityönä sillä tavalla, että toinen heitteli ja toinen laski onnistuneet suoritukset. Etunojapunnerruksissa meillä oli 2 eri toimintatapaa. Urheiluluokkalaiset ovat jo aika kokeneita punnertajia, joten he toimivat tässä mittauspisteessä parityönä sillä tavoin, että pari laski oikeat suoritukset, opettaja valvoi ja otti aikaa. Mutta yleisopetuksen luokan oppilaat tekivät tämän testin jokainen yksitellen sillä tavalla, että opettaja valvoi ihan jokaisen oppilaan suorituksen ja katsoi, että se menee oikein ja laski oikeat suoritukset. Kehon liikkuvuustesti on aika selkeä ja helppo toteuttaa, joten se tehtiin niin, että opettaja tarkasti jokaiselta oppilaalta kaikki liikkuvuuden osiat. Viisloikkatestissä olimme teipanneet mittanauhan kiinni mattoon, jolloin opettajalla oli helppo mitata ja ottaa kaikkien oppilaiden tulokset. Ja niin kuin ohjeissa sanotaan, oppilaat hyppäsivät 2 kierrosta ja se parempi tulos siirrettiin oppilaiden tuloslomakkeeseen. Löysimme Kauppisportcenteriltä erittäin hyvän maton viisloikkaa varten. Se oli vahva, paksu, pitävä
jolloin oppilaat pystyivät hyppäämään siinä sekä paljain jaloin että kengät jalassa. Nämä MOVE-testien tulokset pitää kirjata myös valtakunnalliseen järjestelmään, ja tätä kirjaamista aloimme tekemään heti ensimmäisen ryhmän jälkeen puolilta päivin. Ja kirjaamisen teimme loppuun heti saman päivän iltapäivänä viimeisen ryhmän jälkeen. Samoin toimimme myös tiistaina. Ja tämä kirjaaminen sujui aika sukkelasti, sillä toinen meistä opettajista luki tuloksia ja toinen kirjasi ne tietokoneelle tietojärjestelmään. Näin saimme nopeasti tulokset koululle, kouluterveydenhoitajalle, käytettäväksi 8-luokkalaisten laajaan terveystarkastukseen. No miten sitten mittaustuloksia on hyödynnetty, niin terveystarkastuksessa Sammon koulussa tulokset käydään läpi ainakin lyhyesti jokaisen 8-luokkalaisen oppilaan kanssa. Ja terveydenhoitajaa kun kuulostelin, niin hän haluaa myöskin kuulla oppilaiden ajatuksia kyseisistä mittauksista myös niin kuin terveydenhoitajan näkökulmasta. Me opettajat ollaan siellä mittausten päätteeksi kuultu jo heidän arvioitaan niin kuin liikunnan opetuksen suuntaan. Ja oppilaat saavat terveydenhoitajalta tarpeen mukaan liikuntaneuvontaa joko asioissa, jotka eivät ihan menneet huippuhyvin, ja muutenkin niin kuin sitä motivointia aktiiviseen liikuntaan niin tarpeen mukaan. Ja oppilaiden huoltajien ja oppilaiden itsensä suhtautuminen näitä mittauksia kohtaan on ollut hyvin myönteistä meidän koulun osalla. Opetuksessa MOVE-mittausten tuloksia on käytetty liikuntatunneilla sillä tavalla, että ollaan voitu viitata niihin, kun ollaan harjoiteltu fyysisen kunnon osa-alueita. Eli ollaan siinä yhteydessä otettu keskusteluun MOVE-mittauksen mittaukset ja niiden tulokset. Ja Sammon koulussa mittaukset tehdään vain 8. luokalla, mutta noita mittausosioita voidaan etukäteen harjoitella, niin kuin jo Ulla tuossa mainitsikin, niin liikuntatunneilla. Mutta niistä ei tehdä mitään taakkaa näille nuorille, mutta että he tietävät, mitä 8. luokalla on sitten jossain vaiheessa tulossa. Ja tällä hetkellä jo nyt monet on kokeneet ne 5. luokan opiskeluiden yhteydessä, että ne on sillä lailla tuttua pohjaa. Terveystiedossa MOVE-mittauksen tuloksia käytetään konkretisoimaan fyysisen kunnon osa-alueiden opiskelua. Ja tämän yksi pointti tässä opiskelussa on oman liikuntaohjelman suunnittelu, eli niin kuin siinäkin tarkastellaan näitä mittaustuloksia. Ja tässä yhteydessä on tärkeää, että ne mittaustulokset olisi näillä nuorilla myöskin sitten muistissa ja tiedossa, että niitä voidaan todellakin hyödyntää. Ja millaisia ajatuksia nämä mittaukset on nyt sitten meille nostanut, tämä organisointi ja sujuvuus ylipäätään, niin meidän mielestä mittaukset sujuivat hyvin, eli niin kuin tämä meidän koneisto on kokenutta ja yhdessä pohdittiin, että miten me saadaan nämä mahdollisimman hyvin sujumaan, ja sitten tämä, että me saatiin sijaiset hoitamaan meidän omaa työtä, niin me voitiin oikeasti keskittyä ja olla läsnä niissä mittauksissa. Ja edellisestä vuodesta oppineena tulokset menivät suoraan terveydenhoitajalle, niin kuin tuossa jo mainittiin, eli lupa oli huoltajilta kysytty, että tiedot saadaan siirtää suoraan sinne terveydenhoitajalle, niin tässä ei tullut sitä ikävää käppiä, että me ei saadakaan niitä sieltä kotoa näitä tietoja takaisin niiden lappujen muodossa. Aikataulu tuli suunniteltua väljäksi, joten meille jäi sitä keskusteluaikaa ja sitten myöskin se, että meillä oli aikaa myöskin kirjaamiseen. Eli se, että jo aamupäivän ryhmän tietoja ehdittiin viemään sinne tietojärjestelmään ja iltapäivälläkin päästiin ihan ajoissa sitten kyseisen päivänä päätökseen. Massamittausten äänentoisto oli semmoinen miinusmerkkinen asia, eli äänentoistoon meidän täytyy jatkossa kiinnittää huomiota. Hallin akustiikka on sellainen, että se hajottaa äänen, eli just se, että mihin se mahdollinen äänentoisto
sijoitetaan, niin se on yksi asia, tai sitten, että olisiko hallissa mahdollisuus parempaan äänentoistovälineeseen kuin tällaiseen Bluetooth-kaiuttimeen. Ja sitten isona kysymysmerkkejä, että miten me voidaan varmistaa, että huoltajat saavat nyt sitten tiedon mittaustuloksista, jos he eivät ole mukana oman lapsensa terveystarkastuksessa. Että ne vanhemmat, jotka ovat olleet siellä terveystarkastuksessa, ovat olleet hyvin kiinnostuneita ja suhtautuvat myönteisesti asioihin ja ottavat sieltä ohjeistusta matkaansa, mutta kaikkien kohdalla näin ei tapahdu. Että tässä on niin kehittämisen paikka, että täytyykö tässä alkaa miettimään tämmöistä kaksinkertaista kirjanpitoa. Tällä viisiin. Tässä oli meidän organisoima Move-mittaus 8-luokkalaisille. Kiitoksia. Kiitos.